Joo, siellä Ebbe menee vittu. Kyttiin vittuille. Menee kytille vittuille vittu. Siellä se menee vittu. Se on perus vittu kytille vittuille. Katsotaan pysäyttääks kytät. Ihan saleen pysäyttää vittu. Mä oon aika varma, että ne pysäyttää kytät pysäyttää. Nyt nähdään vittu pysäyttääks kytät. Siellä se menee vittu. Puun takana. Siellä puun takana. Siellä se on. Siellä. Tuleeks kytät? Kytät meni ohi. Kytät meni ohi vittu. Ei mitään vittu. Ei pysäyttänyt kytät. Eipä tulee takas. Sieltä se tulee vittu. Ei tullut kyttiin. Selvittiin vittu. Tällä kertaa selvittiin. Tällä kertaa selvittiin vittu. Kivelahti, Rokki! Kuvaanko sä? Joo. Kuva. Kova meno vittu. Kova meno. Fuck Pauli! Täällä on vittu kova meno. Vittu kova meno. Tää on vittu kova meno vittu. Jengi vaan istuu tää vittu. Hyvä musu soi. Peter Nykorni.